Sitten pykälä 5. Jyri Puustinen, eroanomus ja uusien edustajien valinta. Eli Jyri Puustinen on pyytänyt eroa sivistysvaliokunnan jäsenyydestä tultuaan valituksi Varkauden kaupungin hallituksen jäseneksi. Ja esitys on, että kaupunginvaltuusto päättää myöntää eron Jyri Puustiselle sivistyslautakunnan jäsenyydestä. Avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja päätetty, että Jyri Puustiselle myönnetään eron jäsenyydestä. Kohta 2. Nimetään Jyri Puustisen tilalle sivistyslautakuntaan jäsen. Avataan keskustelu. Paula Pulliainen. Kiitos puheenjohtaja. Esitän sivistyslautakuntaan Jukka Voutilaista ja hän toimii sitten samalla myös sivistyslautakunnan nuorisojaoston puheenjohtajana. Esitetty Jukka Voutilaista. Ei muita esityksiä. Päätetään keskustelu. Hyväksytään esitys. Päätetty.